edullista hotelliruokaa ja taidetta. Etelä-Navalla sitä on sitä kaunista aurinkoa, että siellä on pingviinejä. 9 aikaa aamulla ja lähdettiin Saariselältä matkaa kohti Raja-Joosepia, niin päästään sinne maastoonkin tässä. Ja kaitsu kerranhan mitenkä meillä kävi se auton kanssa. Hyvinhän meillä lopulta kävi. Eilen ajettiin Rovaniemelle. Auto rupesi täristämään kuin munanvatkaa ja sitten Rovaniemen autoliikkeessä Pörhöllä sanovat, että kyllähän siinä on aika pitkä remontti, että ei sitä tänä päivänä ehdi korjaamaan ja osiakaan liessaa ja vähän googleteltiin, niin sittenhän siellä löytyikin, että siellä on ehkä 20 vikaisessa johossa, niin purettiin eilen moottoria vähän ja heiluteltiin johtoa. Niin nythän se munanvatka lopetti täristämisen. Nyt ollaan taas onnellisesti liikenteessä, mutta 260 kilometriä 3 pytyllä eilen ajettiin. Onneksi ei tarvinnut ajaa 1000 kilometriä 3 pytyllä. Ainakin vielä toimii. En tiedä toimiiko enää illalla. Ei se illalla haittaa, mutta kunhan sunnuntaina toimii. Niin, no sunnuntaina. Ei mulla muuta. Joo. 16 astetta pakkasta näyttää auton lämpömittari. Siinä on semmonen mukavan kirpsekkä keli. Ollaan pari kilsaa tultu Raja-Joosepilta ja seuraava on valmis lähtemään tuonne päin. Varmaan ei tässä matkalla hirveästi tuu videoitua, kun me aikaa vastaan taistellaan, että päästäis autioa tuppaan. Yöksi on luvattu 20 astetta pakkasta, niin silloin ei kannata nukkua ulkona. Mutta saamarimmoinen mäki. Vielä on tunti auringonlaskua ja matkaa vielä hetki jäljellä. Ehkäpä tästä selvitään. Aurinko laski puoli tuntia sitten. 6,5 tuntia hiihtämistä takana. Mutta perille päästiin, eipä tässä nyt nää katoharjan tässä valossa, mutta tulien virittelyä ruoan laittaa, vitusti levoa ja ruokaa ja nukkua jotakin. Snellmanin tuvassa sisällä siellä kamina pöhisee lämpöä meille ja tuolla valmistuu Italian mataa. Minä pöhisen myös lämpöä. Miltä se kaitsu nyt tuntuu perillä? Nälkä on niin, että näkyy haittaa. Voisihan se hiihtoreissu tehdä toisellakin tavalla. Entä Kettunen ja Petteri, miltä tuntuu? Väsyneeltä. Mutta huojentunut. Väsynyt, mutta surullinen. Surullinen, kun pitää hiihtää ylämäkkiä vielä takaisin. Sehän se ylämäki tekee meidät kaikki surulliseksi. Oli tuo viimeinen ylämäki velkoinen työ minulle noiden pitkien suksien kanssa, jotka on vähän turhan liukkaat. Varmaan 10 minuuttia nousin sitä. Mutta ruokaa. Joo.
Ja tuolta se nyt näyttää joelta päin se tupa. Kohta syön tässä ja sit lähdetäänkin jatkamaan matkaa tätä joen vierusta. Katsotaan, kestääkö tämä minun alusta tuonne suuntaan. Katsotaan, että mihinkä sitä päädytään, toivottavasti johonkin mukavaan paikkaan. Olikin täällä mökillä tämä lämpömittari, niin siellä on 17 astetta pakkasta. Mietittiin tuossa ennen kuin löydettiin se, että on joku 13 astetta. Näköjään siihen rupeaa pakkassenkin tottumaan tässä, kun on niin paljon pihalla. Muoronsuun ykkösellä alla on tämmönen nuotiopaikka. 3 kilsaa nyt hiihettiin ja vielä vähän reilu samanlainen eessä vissiin. Kait. Tässä nyt pysähdytään syömään hetkeksi ja sit matka jatkuu. Tultiin tähän Suomuvillelle ja todettiin, että tää ei ole näköjään retkeilijöiden käyttöön, kun on ovilukoussa. Syötiin tässä ja päätettiin lähteä vielä 4 kilsaa hiihtämään tuonne autolle, niin päästään nukkumaan Saariselälle. Jaksetaan sitten huomenna hyvillä mieli ajaa takaisin Kuopioon. Ei tarvii ruveta teltassa tai tässä Suomun saunalla nukkumaan. Vai mitä meiltä on kaitsu? Jos joku meidät löytää aamulla kuolleena, niin, tai vaikka myöhemminkin, niin sitten tää ei ollut kovin hyvä idea, mutta kokeilla. Niin tosiaan, täällä on melkeinpä pilkka pimeätä, rupeaa olemaan varmaan vielä vähän pimeänä ja pikkasen pakkanen kiristyy, mutta lisättiin vähän vaatetta ja toivotaan parasta. Jospa se joen ylitys menisi kivasti. Kahta tuntia vajaa 1,5 vuorokautta maastossa takana ja 30 kilometriä pikkasen vajat hiihetty. No, eiköhän me olla kaikki ihan yhtä vajaat. Minkälaiset on batteritunnelmat? Ihan hyvät. Yllättävän pirteä, vaikka koko päivän hiihetty. Sanoppa muuta. Kyllä se kummasti auttaa, kun pidetään muutama ruoka takomatkalla. Niin. Sitten ei kun ansaa tule yöunille ja huomenna aamusta Kuopiota kohti. Kalavälineet oli hyvä olla mukana, mutta ei kyllä siimoja päästy kastamaan, että ne oli lähinnä kunnon kohotukseksi painolastina ahkiossa. Ehkä ensi kerralla vähän enempi aikaa, että ei tarvitse lähteä heti maanantaina takaisin koulun kautta töihin.